Terveisiä kävelyltä. No kävelitkö kauaskin? Ai minä vai? Tässä lähellä vaan. Kävelin junan eteen. Teki niin mieli mennä sisälle auttamaan Inkaa. Eikö sä luota, että Inka pärjää siellä? Joo. Tässä on vaan levätty jo ihan tarpeeksi. Hei, sä oot sairaslomalla, etkä edes haaveile töihin menosta. En ikinä. Missään nimessä kannata jättää kesken sairaslomaa. No kai sitä nyt omaa olonsa voi luottaa. Luota sinä vaan siihen, mitä lääkäri. Nyt on kyllä niin hyvä ja energinen olo, että mä menisin mieluusti avaamaan kaupan. Joo. Jaana, mä tiedän, että sä vastustat tätä. Epäilemättä. Mä oon jo ihan terve. Niin siis sä haluaisit avata kaupan? Joo. Jos mä tekisin tänään vaikka aamupäivä ja katsottais sitten illalla, mikä on fiilis. No, Inka tietysti jatkaa töissä. Joo, mä pidän mielelläni vapaan aamupäivän. No se on selvä peli sitten. Ei muuta kuin lapsen teko. Kiitti, rakas. Sä oot ihana. Voi hemmelin pitkä kynsi. No Jaana antoi mulle luvan kokeilla päivävuoroa. Kesken sairasloman. Mä oon jo ihan kunnossa ja tää on... Nyt turpo kiinni. Sä kyllä näytät vähän nauttivan siitä. Voi kun kiva, että menee niin hyvin. Jaanaa mä kyllä itse asiassa etsin. Jep. Mä oon valinnut sitä kirjaa varten. No mutta anta mulle. Jukka. Kato. Tää eka on ihana. Kato. Ukko. On. Joo, ja tää pohjasuunnitelma on tehty sillä tavalla, että tässä vaikuttaa olevan enemmän velkoja, mitä tässä oikeasti onkaan. Ja keittiö ja alkovi on remontoitu ihan viimeisen päälle. Joten kierrelkää ja katselkaa vaan ihan rauhassa. Entäs putket? Arvaa! Ne putket, mitenköhän ne Jaa, mutta tässähän meillä onkin mies, joka tuntee tämän taloyhtiön homoja paremmin kuin omat taskunsa. Miten on, Seppo? Onko tähän taloyhtiöön odotettavissa putkiremonttia lähiaikoina? Ei tosiaan. Hyvä! Älykääpiä taas laita kissahiekkaa pönttöön. No se oli vasta ensimmäinen. Kaikenlaisia tapahtumia sitä kuulee tapahtuva. Joo, mutta tämän taloyhtiön putket on kunnossa ja vesi virtaa vapaasti molempiin suuntiin. Ja moitteettomasti. Niin, tehän voitte testata sen Anneli mansikkaa. Ja katsokaapa samalla kaakeleita. Pinnat on ehjät ja saumat ne on suorassa. Hei? Enhän mä nyt tosissani. Ai Seppo, kyllä säkin vielä sen oman kämppäs löydät. No se tämän päivänä ei paljon innosta. Se oli kauhean kalliskin. No se oli vasta ensimmäinen. Ismo Laitala, sitkeyttä vaan. Joskushan tästä on kuitenkin muutettava. Enpä enää koskaan ole sitten surriesanassa. Niin. Mukavaahan meillä yhdessä on ollut. Ehkä me ollaan homoja. Ja se elämässä, että meidän täytyy laittaa Niin, ja alkovia tutkiessa niin kannattaa kiinnittää huomioon turvekylpy.